Helsingin junaturma johtui veturikiinnityksen pettämisestä. Yhdysvallat lähettää lisää sotilaita sekasortoiseen Haitiin. Talebanit tekivät tuhoisan itsemurhaiskujen sarjan Kabulissa. Aamus Anderssonin taidemuseo esittelee trendeistä poikkeavaa taidetta. Nyt vuorossa 10 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Siitä hetken kuluttua, mutta lopuksi vielä valoa tai ainakin väriä kaamukseen. Kyllä vain. Helsingin yliopisto sai nimittäin tänään uuden ja aiempaa värikkäämän ulkokuoren. Tekijänä on saksalainen mediataiteilija Jürgen Schäuble, joka spreijasi yliopiston julkisivun uuteen uskoon yleisön avulla. Teoksessa nykytaiteen pensselinä toimi kännykkä. Tapahtumalla haluttiin saada näkyvyyttä Helsingin yliopistolle ja sen 370-vuotiselle historialle. Well, basically this building is being transformed into something else. And so my art is really about challenging people about their assumptions, what they have about a building. Now, if you think about university building, I mean, the question is, have you ever thought about it? But now seeing it like this, you might start thinking about it. No niin, tätä lähdetään nyt ajattelemaan himaan. Kyllä, näin tehdään. Seuraavaksi siis noita Metenmäen säätietoja ja sitten urheiluvuoro. Näkemiin. Näkemiin.